mun ei ollut missään vaiheessa tarkoitus lähteä yrittäjäksi. Ja meillä ei ole niinku perheessä tai suussa yrittäjiä juurikaan, et ei ollut sieltä sellaista niinku semmoista taustaa ollenkaan. Et, et, oli tarkoitus valmistumisen jälkeen niinku etsiä sitten niin sanotusti oikeita töitä ja lähteä johonkin mielenkiintoiseen palkalliseen duuniin tai jatkaa, jatkaa tutkijaksi. Et mä nuoruudessani pitkään Japanissa ja siellä sitten suoritin maisteritutkintoa ja ajauduin sitten suurlähetystölle töihin ja, ja instituuttiin harjoittelijaksi myös. Ja mä opiskeluaikana sain jo jonkun verran tehdä tulkkaushommia ja pieniä käännösjuttuja, semmoisia, mitä nyt opiskelun, opiskelun ohessa niin ehtii tehdä, oli myös ihan siis japanilaisessa matkatoimistossa duunissa ja semmoista, semmoista siinä ohessa, mutta sitten pikkuhiljaa, kun niitä tulkkauksia teki suomalaisille yrityksille, niin huomasi sen, että mulla olisi jotakin muutakin annettavaa kuin pelkästään se ihmisten puhumisen kääntäminen. Ja en niin siinä vaiheessa oikein edes tiennyt, että mitä ne niin kun, konsultit oikeasti työssään tekee, että oli niin nuoria muuta ja että sitä alkoi niin kuin vähän viattomastikin antaa niitä niin semmoisia vinkkejä sitten niille niin kuin yrityksille ja yliopistotoimijoille ja muille, ketä pääsi, ketä pääsi auttamaan sen kielen, kielen kääntämisen kanssa, niin he sitten niin kuin alkoi mulle sanomaan enemmän sitä, että hei, että tuuppas koordinoimaan tätä meidän projektia ja tuu auttaan tässä ja sieltä se sitten pikkuhiljaa siinä niin kuin työtä tehdessä kasvatti myös sitä niin kuin omaa asiantuntijuutta ja pääsi tekemään sitten enemmän ja isompia projekteja nimenomaan koordinaattorina ja, ja konsulttina eikä pelkästään sitten tulkkina. mäkin olen alun perin silloin 2016, kun olen niin perustanut yrityksen, toiminta alkoi varsinaisesti vasta seuraavana vuonna, mutta Mäkin olen perustanut käännös- ja tulkkaustoimiston, että se oli se mun niin kuin alkuperäinen ajatus, mutta tosi äkkiä huomasin kyllä sen, että se mun niin kuin oma ammattitaito on sitten kuitenkin enemmän siellä, että oikeasti niin kuin aidosti autetaan niitä yrityksiä kansainvälistymään. Se on semmoinen, mistä mä saan ihan älyttömän suurta iloa itselle, että sitä pääsee kyllä niin kuin suurella intohimolla tekemään sitä työtä ja tulee niin kuin tosi hyvä olo itselle siitä, että pääsee niin kuin auttamaan suomalaisia yrityksiä ja auttamaan sitä meidänkin tämmöisen pienen maan yritysten menestymistä, varsinkin siellä Japanin markkinoilla, Et meillä on älyttömästi Pohjois-Suomessakin semmoisia yrityksiä, joilla on ihan mieletön potentiaali siellä, mutta kun se vaatii sen jonkun sillan rakentajan siihen väliin, että, että siellä yritykset hoksaa, että hei, että, että, näillä, on, näillä on meille oikeasti jotain aitoa annettavaa ja tämä on oikeasti se paras yritys, jolta tämä nyt kannattaa ostaa, niin onneksi nyt tässä on neljä vuotta oltu sillä tiellä ja se oli kyllä ehdottomasti hyvä päätös, että kerkesin siellä Japanissa semmoisen seitsemisen vuotta asua ja mäkin olen markkinointia lukenut pääaineena ja sitten organisaatiotieteitä yliopistossa, että en niin sanotusti ole suoraan tekemässä niitä töitä, mitä silloin aikana opiskelijat totta kai siitä hyötyä on ollut ja se on ollut ehkä ihan, ihan hauska huomata sekä itsellä että sitten niin kuin yrittäjäkavereissakin, että se ei aina ole se pelkkä opiskelu, mikä sitten, niinku, mistä löytää vaikka sen niinku, oman yrityksen perustan, perustan niin sanotusti. Itsellä ainakin harrastuksilla ja ihan sillä yleisellä kiinnostuksella, mistä on ollut kiinnostunut, niin on ollut aika, aika paljon vaikutusta. Ennakkoluulottomuus ja rohkeus on ihan tosi tärkeitä. Et, et varsinkin se, että kun on aasialaisten kanssa tosi paljon tekemisissä, niin siellä aika vähän on semmoisia yrittäjiä tai toimitusjohtajia tai niin kuin päätäntävaltaisia ihmisiä, jotka on kolmekymppisiä naisia. Et se on niin kuin kulttuurina, kulttuurina semmoinen, että siellä pöydän, pöydän toisella puolella on hyvin, hyvin erikaltaisia ihmisiä, kuin mitä itsellä on, niin et sen kanssa on saanut kyllä itse tehdä, tehdä töitä, että on sitten niin rohkeasti uskaltanut myydä, myydä niitä omia ajatuksiaan ja, ja luottaa siihen omaan ammattitaitoon, et et, et kyllä, mullakin siinä kesti, kesti sit loppujen lopuksi aika kauan. Et alkuaikoina oli ehkä vähän liian ujo niitten, niinku, omien ajatusten kanssa ja, ja oman, ei luottanut siihen omaan niinku, tietotaitoonsa. Se on kyllä ehdottomasti sellainen, että jos pystyisin sille niinku, Ullalle ihan siis 5-4 vuotta sitten, sitten jotain sanomaan, niin ehkä just se, että luottaisi siihen niinku, omaan osaamiseen enemmän. Mä oon ollut ihan nuoresta asti partiossa. Ja sieltä kyllä siis oppii ihan siis silloin niin kuin yläasteikäisenä niin semmoinen niin oman ryhmän vetäminen tai joku leiriorganisointi tai tuommoinen. Niin semmoiset organisaatiotaidot, kun niitä on sitten pikkuhiljaa päässyt niin kuin oppimaan enemmän ja enemmän. Ja Japanissa olin taas sitten niin kuin ylioppilaskunnan toiminnassa aktiivinen. Ja nyt sitten kun on tullut takaisin Suomeen, niin olen toiminnassa ollut. Että ne kaikki kolme on ehdottomasti semmoisia, joista on oppinut oppinut semmoisia niinku organisointitaitoja ja johtamistaitoja nimenomaan, mitä joutuu hyödyntämään nyt niinku töissä ihan joka päivä. riippuu ihan tosi paljon päivästä, mutta nythän, hän toki tämmöisenä aikana niin päätteellä istutaan ja välillä ollaan sitten tietoliikenneyhteydessä suomalaisia asiakkaisia ja välillä japanilaisia asiakkaisiin. että mun työpäivät on kyllä sikäli ihan mielenkiintoisia, että kun sinne Japaninkin on vähän vuodenajasta riippuu joko kuuden tai seitsemän tunnin aikaero, niin ne joskus sitten herätään keskellä yötä ja laitetaan kauluskua päälle ja kunnon kun valot kämpille ja sitten aloitetaan neuvottelut sinne suuntaan. Ei kyllä tykkää siitä tämmöisestä työskentelytavasta tosi paljon. Ennen koronaa, niin musta tuntuu, että omankin yrityksen liikevaihdosta varmaan joku 85% tuli ihan puhtaasti tapahtuma tuotannosta siellä Japanissa ja, ja muualla ulkomailla. Et tuotettiin messutapahtumia yrityksille tai muunlaisia tavarataloyhteistyötä. Se meni sitten vähän päälailleen paaleilleen sitten 2020 maaliskuun jälkeen ja on joutunut muuttaa sitä omaa liiketoimintamallia aika isosti ja teen nyt koko ajan enenemmissä väärin suomalaisille yrityksille brändin freesausprojekteja ja palvelumuotoilua ja ihan perus niin markkinoinnin kehittämistä sitten sen kansainvälistymis toimenpiteiden lisäksi, niin, se niin kuin, totta kai niin kuin jännitti, jännitti niin kuin viime vuonna ihan tosissaan se, että miten tässä käy ja miten pääsee kehittämään omaa yritystä ja pystyykö ylipäätänsä jatkaa sitä yritystoimintaa. Mut se on ehdottomasti sellainen osa-alue, mitä mä haluaisin kehittää lisää, lisää omassa yrityksessä. Olen kyllä nauttinut ihan älyttömästi siitä, että on myös täällä kotimaassa päästy auttamaan yrityksiä rohkeasti oppia uusia asioita ja niin kuin tehdä semmoisia juttuja, jotka oikeasti itseä kiinnostaa. mietti sitä, että mikä olisi semmoinen juttu, että haluaa oikeasti joka päivä herätä siihen aamuun ja minkälaista työtä haluaisi tehdä. Et mä luulen, että meillä yrittäjillä varsinkin niin on tosi tärkeää se, että pääsee tekemään semmoista hommaa, mihin itsellä oikeasti on sitä niin kuin intohimoa ja motivaatiota tehdä niin kuin ihan, ihan joka päivä sitä duunia. Et, et se on ehkä semmoinen, mitä haluaisin sanoa sille nuorille itselleensä myös, että niin et ei pelkästään liikaa ajattelisi sitä, että tarvitsee suoriutua siellä koulussa mahdollisimman hyvin, vaan niin kuin rohkeasti miettisi myös sieltä niin kuin omalta niin kuin harrastuspuolelta, on se sitten urheilua tai musiikkia tai mitä tahansa, että mikä voisi olla semmoinen homma, mistä niin kuin itselle haluaisi sitä uraansa, uraansa alkaa rakentaa. Ja kun itselläkin on tuo tarina tosi semmoinen, että en mäkään ole hirveän määrätietoisesti koskaan niin kuin, nimenomaan sitä niin kuin, Aasian markkinoiden osaamista on vaikka niin kuin, opetellut tai mitä, että se on tullut ihan puhtaasti sen niin kuin, oman matkustamisinnon ja Suomesta pois lähtemisen innon silloin nuorena ja se, että halusi vaihtoa ja muuta, että kun se kaikki on rakentanut tavallaan semmoisista aika niin kuin hassun hauskoista ja randomeista palikoista niin sanotusti, niin se on ehkä semmoinen seikkailun halu, että sitä, sitä kannattaa pitää, pitää yllä, niin se olisi ehkä se minuun vinkki.